Meillä on paljon asunnottomia. Mut mä en suostu ajattelemaan, että on olemassa he ja me. Meidän pitää ääntä toistemme puolesta ja toimia niin, että asunnottomien elämä ja palvelut kuuluu myös tänne kotihuudeille. Mun naapurustoon kuuluu kaikenlaiset ihmiset, myös he, jotka on kärsineet asunnottomuudesta. Asunnottomuutta kokevat ihmiset ja heidän palvelunsa mahtuvat myös minun naapurustooni. Oikeus kotiin kuuluu meille kaikille. Asunto on ihmisoikeus. Oikeus omaan kotiin kuuluu ihan jokaiselle meistä. Asunto on ihmisoikeus. Minä en käännä katsettani pois. Tämä kaupunki kuuluu kaikille. Kaupunki kuuluu meille kaikille ja asunto on ihmisoikeus. Asunnottomuutta kokevat ihmiset ja heidän palvelunsa mahtuvat myös minun kaupunkiin. Asunto on ihmisoikeus. Jokaisella on oikeus omaan asuntoon. Kyllä me kaikki tähän naapurustoon mahdollista. Vai mitä olette mieltä?